Minun silmissäni Suomi on maailman kaunein maa. Historia on osoittanut, että meissä suomalaisissa on periksiantamattomuutta, lämpöä, hyvyyttä ja sisua. Suomalaiset tunnetaan ympäri maailman ahkerina ja innovatiivisina osaajina, joilla on maailman paras koulutus. Katumme ovat siistejä ja turvallisia. Olemme yhdessä aina voittaneet kaikki eteemme tulevat haasteet. Aina. Olemme surreet ja rakastaneet yhdessä. Tämä maa on rakennettu perheiden voimalla ja kovalla työllä. Tämä ei kuitenkaan tarkoita sitä, että meillä ei olisi uhkia. Suomi on ollut maailman turvallisin maa. Viime vuosina olemme kuitenkin vapaaehtoisesti murentaneet tätä turvallisuutta. Poliitikkojen tekemät valinnat eivät ole olleet vastuullisia ja viisaita. Poliisina ja kansanedustajana olen tehnyt hartiavoimin töitä yleisen turvallisuuden ja järjestyksen turvaamiseksi järjestämälle poliisille riittävät resurssit. Meidän tehtävämme on huolehtia kaikkein haavoittuvimmassa asemassa olevista. Tämä ei saa olla maa, jossa joudumme jonottamaan leipäjonoissa selviytyäksemme. Meidän tulee huolehtia myös heistä, jotka ovat tämän maan työllään ja uhrauksillaan rakentaneet. Ennen kaikkea meidän tulee suojella lapsia ja nuoria, joiden pienillä harteilla lepää koko Suomen tulevaisuus. Meillä on myös uusia uhkia, kuten kansainvälisen terrorismin tulo maaperällemme. Turvallisuuttamme heikentävät hallitsematon maahanmuutto, sen aiheuttamat kustannukset ja lieveilmiöt. Valitettavasti nämä ovat osa nykypäivän elämää. Näin ei kuitenkaan tarvitse olla tulevaisuudessa. Naiviuden ja sinisilmäisyyden aika on ohi. Meidän tulee kohdata ongelmat ja ratkaista ne. Meillä on vieläkin käytössämme ne samat ominaisuudet, jotka ovat tehneet Suomesta menestystarinan. Koulujärjestelmämme on yhä maailman huippua, ja siihen tulee panostaa, ei leikata. Päiväkodeissamme, kouluissamme ja yliopistoissamme kasvaa tulevaisuuden osaajia, jotka tulevat muuttamaan maailmaa. Suomalaiset ovat vaatimattomia ja rehellisiä. Meidän ei tarvitse kumartaa ketään. Lisäksi meillä on luontomme, suomalainen sisu ja periksiantamattomuus. Ne ovat edelleen kovaa valuuttaa. Minun Suomeni on turvallinen paikka, jossa työnteko ja yrittäjyys palkitaan. Suomalaisena tiedän, ettei ole mitään, mitä emme yhdessä voi ratkaista. Tulevat vaalit osoittavat suunnan, johon haluamme rakasta Suomeamme rakentaa.